Tervetuloa Staran pariin. Tällä kertaa ollaan nettitelkkarissa vähän täällä Tukholmassa Gumball 3000 meiningeissä. Ja niin kuin kuvasta näkyy, niin Suomi-tiimi lähti just liikenteeseen. Me saatiin hypätä kyytiin vähäksi aikaa. Tuolla edessä odottaa noin 230 000 ihmistä ja the legendaarinen Gumball 3000 startti. Tervetuloa Staran TVn pariin. Nyt istutaan Suomen Gumball-tiimin autossa, eli Volvo S80 taksissa. Ja kuten tuosta kuvasta näkyy, niin taustalla pyörii mittari. Tällä autolla Gumball 3000 kisaan osallistuvat muun muassa Mikael Gabriel ja Musta Barbaari. Las Vegasin saakka katsotaan, että paljon mittariin kertyy, ja sen jälkeen rahat päätyvät hyvän tekeväisyyteen. Aikamoinen menopeli. Mutta kysytään jätkiltä, että millä fiiliksillä ne lähtee nyt reissuun. Suomen Gumball-autossa meni just 2000 euroa rikki, eli taksista on kyse, ja yksi taksimatkoista on Musta Barbaari. Moro! Morjesta, morjesta. No millä fiiliksellä? Viikko edessä 3000 mailia, aika monta eri maata ja päättyy Vegasiin. Kää, luvassa on upea reissu ja hyvät on fiilikset, vaikka on nukkunut vähän, mutta ei niin. Sitä voi mitään, voi taksissa nukkua. Sisäpiiri kertoi, että teillä oli eilen mennyt aika lujaa jo, vaikka kisa ei olisi vielä alkanut. pitää vähän lähteä keuliin, että pärjää, tiedätkö? Perus. Mitä sä odotat tältä reissulta? Tosiaan viikko edessä aikamoisia bileitä, siellä on miljonäärejä, ziljonäärejä, arabiseikkejä, räppäreitä, TV-tähtiä. No just sitä, ehkä nimenomaan sitä, että pääsee vähän niinku katsoa tuota meininkiä, tutustua näihin eri ihmisiin, mitä tässä tällä reissulla on luvassa. Mä haluan nähdä näitä upeita maita. Tää on mulle myöskin kulttuurin matka, että katsoa joka kaupunki läpi ja yrittää saada niistä kaikista jotain irti. Niin reissu lähtee tänään tästä Tukholmasta Oslon kautta sitten pikkuhiljaa Damiin ja sieltä koneella Renault ja sieltä Vegasiin, niin pikkulinnut on laulun, että tää lentokonereissu on yksi kohokohta koko tässä Gumballissa. Mitä sä odotat siitä? Ootko kuullut jo tarinoita, hurjia tarinoita? Mä oon kuullut jonkun hurjan tarinaa, että lähdössä jengi ei istu omilla paikoillaan ja ne menee suoraan sinne lentokoneen taakse hakee jotain juotavaa. Ja sit se lentokoneen nousu on ehkä se vaikein ja pelottavin osuus. Mä toivon, että jengi osaisi istua paikoillaan tällä kertaa. Äijä tosiaan räppimiehiä, niin kuin täällä aika moni itse asiassa kuskeista, niin ootko suunnitellut jo, että sä otat vaikka Bun B:hin tai muihin jotain connectionia tässä kisan aikana? Jos mä jonkun kanssa, niin Bun B ehdottomasti on number one ja sit tulee Dolph Lundgren. Nää on kaksi sellaista henkilöä, joiden kanssa mä haluan vähän päästä vaihtaa sanoja. Ketkä eilen oli tuolla bileissä? Oliko siellä muun muassa Tony Hawk on mestoilla? Oliko äijä mukana eilen? Mä en nähnyt Tony Hawkia eilen. Bun B oli bileissä, Lundgren oli bileissä ja oli siellä moni muitakin, mutta nämä mä nyt tunnistin. Ja itse olin myös Mikael Gabrielin kanssa ja meidän edustajien kanssa. Kyllä meidätkin tunnistettiin varmaan, ehkä sisäpiiri. Mitäs kun ajat on tuossa istuu viikon samassa autossa, niin luuletko, että siitä joku biisikin syntyisi jossain vaiheessa? Aika pitkälle ainakin aikaa on miettiä. Wow. Ehkä olosuhteet on vaikea, että lähtee kirjoittamaan mitään biisiä. Jollain aika pitää tappaa. No jollain se aika pitää tappaa. Ehkä kuunnellaan biisiä, lähdetään hakemaan inspiraatioa ja jos jotain reissusta viedään kotiin, niin ehkä jollekin biisille materiaaliin. En mä usko, että tämän reissun aikana, mutta katsotaan reissun jälkeen ja syntyykö sit jotain. En mä lupaa mitään, ensin sen todellakaan. Et mun jutut on mystisiä, en mä ikin paljasta, mitä mä tuun tekemään seuraavaksi. Salille eka, salille vika. Mä kuulin jo tuossa sen verran myöskin, että sä oot tänäänkin käynyt ilmeisesti kuntosalilla jo. Aikamoinen. En mä tänään käynyt. Okei, se oli siis urbaania legenda. Mä kävin eilen kyllä. No niin. Eilen kävi. Meidätkö käydä vielä tulevina päivinä? Siis tänään on tarkoitus käydä, se ehdottomasti käydään läpi. Et siis joka kaupunki, mitä tuolla on, 6-7 kaupunkia ja 7 eri salia. Pitää käydä, se on kulttuurimatka. Aikamoinen tavoite. On se. Pitää tavoitteista kiinni. Onnea matkaan, te hyppäätte nyt tuonne taksin kyytiin. Kiitoksia. Tästä tulee siistiä.